No niin, morjesta vaan kaikille ja oikein mukavata lauantaita kaikille YouTube-kanavani seuraajille. Mukava kun olet ryhtynyt seuraamaan tätä mun kanavaa ja laita myös tämä tilaukseen. Niin kuin on ollut puhetta, niin aion näitä tämmöisiä videopäiväkirjatyyppisiä juttuja tehdä tämän vuoden aikana ahkerasti ja hyvinkin erilaisia aiheita. Ja tänään ajattelin tehdä yhden paljastuksen, että mitä aion tehdä tänä vuonna. Pidetään hieman yllätyksenä ja pienessä jännityksissä teitä kaikkia, että mitähän se JP nyt on oikein ajatellut tehdä tänä vuonna. Niin kuin varmasti, jotka tuntee meikäläisen hyvin, niin tietää, että meikäläinen on tämmöinen heittäytyjä tyyppi. Ja myöskin saattaa aina käydä niin, että kaikenlaisia tempauksia tulee tehtyä. Varmasti musiikkitempauksia tulen tekemään tänäkin vuonna, ja niitä varmasti tuolla Facebookin puolella sitten on nähtävillä. Mutta nyt on pidetty teitä jännityksessä ja nyt on aika kertoa teille yksi uutinen. Nimittäin olen tässä pitkään miettinyt yhtä asiaa ja nyt aion tehdä sen todeksi. On ollut ajatus siitä, nyt pidetään edelleen teitä jännityksessä, mutta nyt minä aion sen kyllä kertoa. Ehkä kannata sen enempää niin sanotusti pidettää tätä jännitystä, vaan mennä suoraan asiaan. Kyllä, aion hommata metsästyskortin ja tutkinnon suorittaa tässä talven aikana. Ja olen saanutkin Juntusen Ristolta, Kiuruvedeltä, tämän metsästäjän oppaan. Ja ajatus on, että suoritan sitten metsästyskortin tässä talven aikana. Ja kyllä, aion metsästäjäksi, eli haluan tämmöiseen harrastukseen myöskin mukaan ja tykkään luonnossa liikkua ja on se pitkään se ajatus itänyt, mutta ehkä se on vaatinut sen, että tuota, tuumasta toimeen vaan niin kuin tässäkin. Ja tuota, kyllähän jos ajatellaan kiuruvettä ja kaikkea muuta, niin tuota, kyllähän se kaupunginjohtajalla on oltava metsästyskortti. Eihän se ole mies eikä mikään, jos se ei hommaa metsästyskorttia. Näin se, näin se vaan menee. Eli olen alkanut lukea tätä metsästäjäopasta ja tuota, myöskin YouTubesta löytyy paljon hyvää metsästyskamaa, niin olen katsonut videoita. Ja jos sulla on jotakin vinkkejä tämän metsästyskortin suorittamiseen, tietenkin kursseja järjestetään, mutta ajattelin, että kun ajankäyttö on kaupunginjohtajallakin kiireinen, niin varmaan aika pitkälle pötkii, kun lukee tämän kirjan huolella ja katsoo jotakin YouTubesta metsästysaiheisia videoita, niin ehkäpä siinä niin sanotusti pääsee jyvälle ja saa sitten metsästyskortin itselleen ja sitä kautta metsästäjän tutkin. Mutta jos haluat auttaa meikäläistä, niin laita vaikka kommenttikenttään joitakin vinkkejä, miten meikäläinen suoriutuu sitten tässä kevään tai alku aikana tästä metsästä ja tutkinnosta. Mutta nyt se on ääneen sanottu, eli metsästyskorttia ruvetaan hankkimaan ja oikein hyvää viikonloppua sulle. Moikka!